Ja tervetuloa takaisin Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 21. päivä. Luukku numero 21 on siis kyseessä. Ja ennen kuin aloitetaan, toivotan kaikille mukavaa kesän alkua. Noin tuossa lukee, hyvää kesän alkua. Mitä tänään tehtäisiin? Kesän ensimmäinen haaste on vapaa juoksu, mutta se on vähän erilainen vapaa juoksuhaaste, koska tänään juostaan ja hypitään pitkin sammakon lehtiä. Nyt te kysytte, että mikä se semmoinen sammakon lehti on, että nehän ovat lumpeen lehtiä. No, minä käytän lumpeen lehtestä nimitystä sammakon lehti, koska sammakot istuvat sen päällä. Joo, toivottavasti tämä asia on nyt selkeä. Ja Susi MC on maalissa. Hieno homma. Nyt on teräksen vuoro. Kuten ehkä huomasitte, tällä kertaa ei ole ratalla jatkopisteitä. Mutta ei hätää, jos veteen tippuu, niin voit jatkaa samasta paikasta. Eli ei ole pakko palata alkupisteeseen. Mä kuitenkin pelaan varman päälle. Ja siitä syystä etenen tosi rauhallisesti. Että katsotaan. Teräs on maalissa. Hienoa. Nyt katsotaan, mitä haarakirstusta löytyy. Arvon katsojat. Me saatiin palkinnoksi lumottu sammakon lehti. Tämä on täydellistä. Joo. Mennään ja asetetaan tuo lumottu sammakon lehti sille tarkoitetulle paikalle. Täytyy vielä mainita, että tänään siis on kesäpäivän seisaus, varsinainen juhannus, eli keskikesän pyhä on siis tänään, koska tänään on oikea päivä ja oikea aika. Voit aloittaa juhlimisen tänään, jos on mahdollista. Ketkä tänään keskikesän pyhää eivät juhli, heille toivotan tietenkin hyvää virallisen juhannuksen ototusta, jota siis vietetään kesäpäivän seisauksen tienoilla. Ja ei muuta kuin näkemiin.